Morjesta vaan kaikille! Se on Topi24 tai Nubitubi täällä. Ja tänään me pelataan Five Nights at Freddy 2 ja demoversio siitä. Me pelataan siis Patrick V2003 kanssa. Mä en tiedä, tuleeko tää... Otetaanko me se meidän yhteen? Niin, me tehdään yhteinen kanava. Tai Taas tehdään. tehdään kuitenkin. Laitetaan tää sille, että tätä taitaa olla eka video sillä, että hyvä kanava on. Oi, tää tuoli. Let's do this. Shit. Help wanted. Grant reopening. Mä otan vähän ääneksi. Ai niin, te ette näe tätä mousekurssoa. FPS. 3 tonnia. Onko tää? Joo. No niin, let's do this shit. Mä oon kuunnellut meitä tätä. Control flashlight. Tosta voi tehdä tolla. Controlista voi tehdä tolla. Joo. Ai niin tässä pystyy. Joo. Niin, Controlista pystyy tekemään nää. Niin nyt me nähdään paremmin, että jos siinä on ketään. No, niin ei siitä muuten näe se. Tossa on yksi tyyppi. Toi balluu näin ja siis... Eli tää on yksi tyyppi tässä. Sitten on... Ai niin totakin pitää vetää, mutta sitä ei vielä tarvitse. Toikin on kaaja. Ei olla sit mitään eksperttejä tässä. Mä oon kyllä vetää se ykkösen itellä. Ja sitten tässä. Mitä toi maski tekee? Mistä tässä on 2 tuollaista eri? Tää on maskille ja tää on kameralla. Ai, miten se maski? Ei tapas. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week, but complained about conditions. We switched him over Lusikka to on day vaan shift. pelannut ykköstä. So, hey, lucky, right? Kuka Mainly kaikki his aina first pelannut concern that kakkosta? certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. Mä en tiedä But kuuletteko that tuota restaurant ääntä, should mutta take kuitenkin. place on Earth. Kyllä So while our kuolee. engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you in the suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. Yksi lähti. But hey, you have light, Kuka? and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. No ei koska Keep the toi ei music saa box wound up, piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Eikö tää kakkonen? Mitä se on? Onks tässä eri tyyppi? Ei. Ei. Tässä on pari lisää tyyppiä, mutta oli tässä. Chicakin on lähtenyt. Tässä lähtee paljon nopeammin kaikki. Mitä se Chica on? Kun tää on tää ykkösleveli, niin mä en jaksanut tehdä mitään semmoista Onks tässä batteria? on tuossa. Ja Chica on tossa. Onko? No, Miten sä teet sitä? no mä voin laittaa oveen kiinni, niin mä otan et sen.
Pitääkö sulla ottaa maski päälle? Tää on järjestelmä. Miten? Tulee tää ääni. Pitääkö sulla ottaa maski päälle, että ne lähtee pois vai mitä tehdään? Joo. Vitsi tää on niin erilaisia juttuja periaatteessa. On jo 4 onneksi. Siis onks toi tos lukee flashlight, et se on siinä akku, että se ei oo sillä akkua. Niin, joo. Joo, ei sillä. Niin, Onks lähellä oikeesti? Tää on aika ärsyttävää. kato noi Cam 05 ja... Ai nää aeroentterit. Mitä? Freddy. Eiks pitäis laittaa maski päälle? Mitä tehdään? Ei vielä tarvitse. Miten se maski niinku auttaa se? Pelästyykö ne sitä? Mitä toi tekee? Vielä kun ne tajuu, että täällä ei oo ketään. Freddy. Voiko sinä ottaa maski? Ei vielä tarvitse. Tää on jännittävää. Ja niinku siinä sanottiin, että pitää tehdä ääniä toisiin huoneisiin, että ne lähtee pois. Ja se lähtee sinne. Silloin kun tulee toi noin, niin silloin pitää lähteä. Lähtikö se? Lähti. Toi on sit parempi peli, että se ei aina lähteä. Ei niitä tarvitse aina vastata. Aivan. Tää on periaatteessa paljon helpompi. No eikä ole. Kakkos on ihan sikavainen. Se vaan makaa siellä. On sun kanssa selvästi. Jes! Eikö se 400 kävi? Toi. No, se taitaa olla tässä. Se oli Topi24 tai Nuubitubi täällä. Ja se on moikka moi moi!